Päivä ja tervetuloa taas tänne Softa- ja Mopo-kerhoon. Nyt taas jatketaan tätä erikoisessa virittelyä. Ja nythän tilanne on se, että nyt on 25. päivä maaliskuuta ja kesän kiihytyskisat on heinäkuun puolivälissä. Eli mulla olisi joku 3,5 kuukautta aikaa saada viritettyä tähän huomattavasti lisää tehoja. Eli nyt siellä viime vahtipäivillä mulla oli noin 9 heppaa ja se ei riittänyt voittoon asti. Ja nyt mä tiedän, että siellä tulee olemaan vielä pahempia vastuksia. Ja viime jaksossa testattiin tää lohkojen muokkaus, jolla piti päästä tänne 12,5, mutta eipä päässyt, vaan käytännössä ollaan edelleen samalla tasolla. Se on ehkä nyt pikkusen parempi. Joten tässä jaksossa mä nyt esittelen mun suunnitelmat tästä seuraavasta virityskohteesta, ja se on tämä pakoputki. Ja tämä jakso tulee nyt sisältää erittäin paljon kaikenlaista teoreettista pohdintaa ja selittämistä, koska niin kuin monet tietää, niin tämä kaksitahtikoneen paisariputki, niin se ei ole mikään kovin helposti ymmärrettävä juttu. Niin mä haluan selittää tämä aika tarkasti, että tässä ei tule mitään väärinymmärryksiä. Ja sitten, että kaikki tietäisi mahdollisimman hyvin, että mitä mä oikeastaan on tekemässä. Ja nyt mulla on oikeastaan niin paljon asiaa, että mä oikein tiedä, mistä mun kannattaisi lähteä ensimmäisenä liikkeelle. Mutta lähdetään nyt vaikka siitä, että nyt tässä olisi semmoinen epäilys, että tämä mun pakoputki on käytännössä väärän muotoinen. Eli se ei sovellu tuolle sylinterin aukotukselle ja se ei siksi oikein anna tehoja. Ja seuraavaksi mä ajattelin selittää, että minkä takia tämä pakoputken muoto vaikuttaa siihen tehoon. Varmasti moni, joka on viritellyt näitä kaksitahtimoottoreita, niin tietää sen varsin hyvin, mutta minusta siihen liittyy myös aika paljon kaikkia väärinkäsityksiä, niin mä voisin tässä puhua niistäkin. Ja tässä on nyt tämmönen eräänlainen pakopiippu, minkä mä oon joskus tehnyt. Ja tää kaksitahtiputki ei oikeastaan ole pelkkä pakoputki siinä mielessä, että tämä johtaisi vaan pakokaasuja ulos, vaan tarkempi nimitys tälle olisi oikeasti resonanssi-kammio tai joku resonaattori. Tätä sanotaan myös paisuntokammioksi, ja se kyllä jollain tavalla kuvaa, että mitä tällä putken sisällä tapahtuu. Ja aika moni on varmasti kuullut sen sanaa vastapaine, että näihin kaksitahtiputkiin liittyy joku vastapaine, ja sillä on sitten paljon merkitystä sen moottorin toimintaan. Ainakin se, mitä minä olen kuullut, niin siihen liittyy semmoinen uskomus, että jos tässä putkessa ei ole oikeanlainen vastapaine, niin se moottori ei silloin toimi ja se saattaa jopa hajota. Eli jos otat moottorisahasta putken pois, niin se ei toimi enää ja se saattaa leipua kiinni. Ja niin kuin moni asia yleensäkin, niin se on osittain totta, mutta osittain ei. Ja se ongelma on siinä, että kun puhutaan pelkästään vastapaineesta, niin se kuulostaa siltä, että se olisi ikään kuin semmoinen tasainen vastapaine täällä putken sisällä, että tällä sisällä on niin semmoinen tasainen paine, joka sopivasti vastustaa sitä, kun ne kaasut purkautuu sieltä sylinteristä. Mutta oikeasti siinä ei ole kyse siitä mistään tasaisesta paineesta, vaan pikemminkin mä sanoisin, että se on aaltoileva vastapaine. Se vastapaine tulee vaan tietyllä hetkellä. Se vaan tietyllä hetkellä sitä moottorin työkiertoa, niin se antaa se vastapainepulssi sinne sylinteriin. Ja sitten se, että minkä verran tämä pääty kuristaa, niin sillä ei ole mitään merkitystä siihen vastapainepulssiin muuta kuin sitä, että se muuttaa sitä nopeutta, millä se pulssi liikkuu täällä. Ja sitten jos puhutaan jostain moottorisahosta, niin sehän ei ole tämmöistä paisariputkia, vaan se on semmoinen laatikko. Ja siinä ei todellakaan ole sitä samaa resonanssia tai sitä aaltoilevaa vastapainetta, vaan sellaisissa moottorisahan laatikkoputkissa, niin niissä se pitää paikkansa, että se vaan tasaisesti vastustaa sitä. Tai kyllä niissä laatikkoputkissakin saattaa olla jonkinlainen resonanssi, mutta ei se ole yhtään sama asia kuin tämmöinen paisariputki. Ja sitten se kyllä pitää paikkansa, että jos moottorisahasta ottaa sen laatikkoputken pois, niin se menettää kaiken tehoa se laite. Ja minun mielestä se johtuu siitä, että se rupeaa silloin käymään laihalla, koska se vastustus katoaa siitä, niin sitten siitä moottorista alkaa kulkea enemmän ilmaa läpi, niin se tarvitsisi lisää bensaa. Mutta mä sanoisin, että jos siihen silloin säätäisi kaasareista lisää bensaa, niin se moottorisaha saattaisi olla liki yhtä tehokas myös ilmasta ja putkia. Mutta saattaa olla väärässäkin. Kyllä se laatikkoputki, kyllä siinä voi jotakin resonansseja olla, mitkä auttaa sitä sahaa. Mutta se ei pidä paikkaansa, että se kaksitahtimoottori jotenkin vaatisi sen vastapaineen ja että se hajuaa ilman sitä. Nyt mulla on tässä tämmönen sylinteri ja
tää putki on siinä kiinni ja sitten täällä on mäntä sisällä. Ja se mitä tässä putkessa tapahtuu, niin se on oikeastaan aika yksinkertaista. Nyt jos kuvitellaan, että tää moottori käy ja tää mäntä menee tässä hullun kyytiä ylös alas, tulppana sytyttää tässä yläkolkohassa ja sitten se painaa tätä mäntää alas. Ja tässä on sellainen, että se suuri osa paineesta käytetään siihen työn tekemiseen, eli sen mopon liikuttamiseen. Vaikka tää liikkuu ihan naurettavan vähän, se on joku vajaa 2 senttiä, minkä tämä menee alas sillä, että se liikuttaa sitä mopua tai kiihyttää sitä. Ja sitten sen jälkeen tää pakoaukko auki. Mutta täällä on kuitenkin vielä tosi kova paine, niin sitten kun tää pakoaukko auki, niin tästä sitten ne kaasut tietenkin lähtee purkautumaan tänne pakoputkeen. Ja sitten se on erittäin raju se paineaalto, mikä tänne aluksi tulee, koska tää mäntä aukaisee todella nopeasti tämä aukon. Sen takia kaksitahtimoottori saa semmonen terävä räpäätysääni, kun tää aukeaa niin nopeasti, kun taas Nelari saa se venttiili auki ja sillään pikkuhiljaa ja sitten se mäntä puhaltaa niitä kaasuja ulos. Ja mitä sitten tapahtuu, niin sitten suuri osa niistä kaasuista purkautuu tänne alakukäyrään suurin piirtein äänennopeudella. Ne ei mene kovin pitkää matkaa sillä äänennopeudella, vaan ne kaasut sitten pysähtyy tähän. Ne lähes pysähtyy tähän alakukäyrään. Mutta mitä sitten tapahtuu, niin se on aika mielenkiintoista. Täällä putkassa lähtee etenemään paineaalto edelleen sillä äänennopeudella. Vaikka ne pakokaasut lähes pysähtyy tähän alakukäyrään, niin se paineaalto silti jatkaa matkansa täällä. Sen aallon voi käsittää siten, että kuvittelee, että tämä putki on täynnä niitä kaasuatomeja. Kuvitella, että ne on vaikka jotakin herneitä, jotka leijuu täällä. Niin sitten kun se paineaalto lähtee täältä, niin se aina tönäisee yhtä hernettä ja sitten seuraava herne tönäisee seuraava ja seuraava ja seuraava. Niin vaikka tässä ei mikään kaasu oikeasti mene tämän putken läpi kovinkaan nopeasti, niin se aalto liikkuu siinä kaasun sisällä sillä tavalla. Ja sitten kun tässä putkessa tulee tämä laajeneva osa, niin sitten se paineaalto rupeaa jollain tavalla harvenemaan. Minusta harveneminen on ihan kuvaava termi sille. Eli kun se hernejono täällä etenee, että ne aina puskee toisiaan eteenpäin, niin sitten tässä alkaakin olla enemmän tilaa, että ne mahtuukin menemään enemmän taaksepäin, että sinne tulee niin väliä, niin sitten se väliä kohta lähteekin tavallaan etenemään takaisinpäin. En tiedä, älyttömän vaikea selittää, mutta niin siinä joka tapauksessa käy, että se tässä laajenevassa kohdassa se alakuaalto muuttuukin harvennusaalloksi tai alipaineaalloksi tai imuaalloksi. Ja sitten se imuaalto lähtee menemään takaisinpäin. Ja se menee edelleen sillä äänennopeudella. Ja sitten jos tämä putken alakuosa on mitoitettu oikein, niin aika on kulunut sen verran, että tämä mäntä on ehtinyt tänne ihan alas. Niin silloin se imuaalto tulee tänne sylinteriin ja sitten se pääsee tänne huuhtelukanaviin asti. Se tietenkin imaisee kaikki loput pakokaasut sieltä ulos ja sitten se imaisee täältä huuhtelukanavista sitä tuoretta seosta tänne sylinteriin. Ja sitten tämä mäntä lähtee tulemaan takaisin ylös. Ja sitten siinä tapahtuu semmoinen tärkeä kohta, että parhaassa tapauksessa tämä sylinteri täyttyy kokonaan niistä tuoreista kaasuista tai sitten tuoreesta seoksesta ja sitten sitä imeytyy myös tänne pakokanavaan. En tiedä kuinka pitkälle sitä tulee, varmaan johonkin tänne asti. Ja tässä vaiheessa tämä mäntä on jo melkein sulkenut tuon pakoaukon. Se on niin tulossa ylös. Ja sitten taas samaan aikaan täällä putkessa se alkuperäinen paineaalto edelleen jatkaa matkansa. Tai se on päässyt jo tänne perälle asti. Nyt kun tässä on tämä supistuva osa, niin sillä on taas vaikutusta siihen paineaaltoon. Eli tässä tapahtuu heijastuminen. Eli nyt kun täällä taas jos kuvitellaan, että ne herneet tökkii toisiaan eteenpäin, niin niillä alkaakin tulla ahtaampaa täällä lopussa. Niin silloin sinne tulee semmoinen tihentymä. Vähän niin kuin kuvittelisi, että ihmisjoukko ryntää jostain ovesta ulos ja sitten se oviaukko menee tukkoon ja siihen tulee semmoinen ruuhka sitten. Ja sitten se ruuhka lähtee etenemään tänne taaksepäin. En nyt ole ihan varma, onko tämä täysin tarkka kuvaus siitä, mutta kumminkin se mitä siinä sitten käy, niin taas lähtee taaksepäin menemään aalto. Mutta tällä kertaa se aalto onkin sellainen tiivistysaalto, eli paineaalto, ylipaineinen aalto. Ja sekin jatkaa edelleen sillä äänennopeudella tänne matkaa. Ja nyt
Tässä kohti tämä mäntä on ehtinyt ihan melkein sulukea tämän pakoaukon, mutta sen pitää olla kuitenkin pikkusen vielä auki. Ja sitten tässä pakokanavassa oli sitä tuoretta seosta. Niin nyt se tiivistysaalto, mikä tulee täältä, niin se puskee sen tuoreen seoksen tänne pyttyyn takaisin ja se ahtaa tämä sylinteri, sillä tänne tulee ylipaine. Sillä jos kaikki menee täydellisesti, jos tämä putki on ihan älyttömän täydellinen ja kaikki muukin on kohdilla, niin silloin kun tämä pakoakko menee kiinni, niin täällä pitäisi olla semmoinen älytön satsi sitä uutta seosta. Jossain turboaatossa niin se ahtopaine saattaa olla vaikka yhden paari, eli siellä sylinterissä on yhden paari ylipaine verrattuna normaaliin ilmapaineeseen, niin kuulemma tässä kaksitahtikoneessa voi parhaimmillaan olla suunnilleen samaa verran, että siellä on niin yhden paari ahto pelkästään tämän pakoputken voimi. Joo, eli toivottavasti mahdollisimman moni pysyy kärryillä kautta jakso kuunnella, mutta siinä se tämän kaksitahtipaisarin toimintaperiaate oikeastaan on. Silloin jos tässä putkessa on tällainen laajeneva kohta ja sitten supistuva kohta, niin silloin se on sellainen resonanssi-kammio, jonka pitäisi ahtaa tätä sylinteriä silloin kun se on mitoitettu oikein. Ja tästä voi nyt fiksut henkilöt heti päätellä, että tämä periaatehan ei voi toimia silloin, jos tämä mäntä kulkee väärällä nopeudella, koska se aalto kulkee tällä putkessa aina samalla nopeudella, jos tämä lämpö pysyy vakiona. Se lämpötila vaikuttaa siihen aallon nopeuteen. Eli alakierroksilla tämä mäntä menee aivan liian hitaasti. Se näin aukaisee sen pakoauko ja sitten se aalto lähtee tästä ja se käy kauhia vauhtia täällä ja sitten pallaa taas takaisin, mutta tämä mäntä on hädintuskin ehtinyt tänne alas. Niin silloin siinä käy niin, että se tiivistysaalto tulee liian aikaisin tänne ja se puskee sitä seosta takaisin näistä huuhtelusta sinne kampikammioon. Ja tätä vaihetta sanotaan tehokuopaksi, mikä on siinä kierrosalueella. Silloin se moottori tuntuu, että se ei vejää ollenkaan, että se ei meinaa päästä sitten kuopasta yli. Jos on tämmönen kunnon paksu putki, niin siinä ei silloin ole juuri ollenkaan vääntyä ja se saattaa jopa käydä aika huonosti. Se saattaa rökeiltää siinä tai poota. Ja se on se, mistä monesti se two-stroke stuffingikin puhuu, että se ei saa sitä sen koneetta tehoalueelle, kun se jää siihen kuoppaan jummiin. Sen takia, kun sillä on niin älyttömän tehokas resonanssi siinä moottorissa tai putkessa. Tosin minä nyt olen yleensäkin vähän eri mieltä, että sillä on ollut paljon suurempiakin ongelmia niissä moottoreissa, mutta eipä aleta nyt puhumaan siitä. Ja sitten kun ne kierrokset vähän kasvaa siitä, niin silloin tämä männän nopeus alkaa lähestyä sitä, että ne aallot sattuu oikeaan kohtaan täällä. Niin silloin tapahtuu se, minkä takia kaikki tykkää kaksitahtimoottorista, että se ottaa sen piikin. Eli yhtäkkiä se vääntökäyrä lähteekin nousuun, koska se resonanssi alkaa toimia ja tänne tulee se ahto. Kyllähän se on mahtavaa tunne, kun terpi ottaa piikin. Muistan itsekin, kun Kiivei otti piikin, kun laittoin tehari. Kyllä piikistä puhuminen oli yläasteella, se oli hieno asia. Ja sitten kun edelleen kiihytetään ja kierrokset nousee, niin tämä mäntä alkaa yhä nopeammin ja nopeammin sytkyttää täällä, niin sitten päästään siihen toiseen ääripäähän, että se aalto lähtee tästä, niin se ei ehdi tehdä sitä koko sykliä, kun tämä mäntä ehtii tehdä se jo aikaisemmin. Eli tämä mäntä on ehtinyt jo sulukea tuon pakoakun silloin, kun se palluaalto tulee täältä. Niin silloin päästään siihen tehoalueen loppuun, että se ahtokin loppuu täältä ja sitten se vääntökäyrä romahtaa. Eli toisin sanottuna moottorin tehoalue loppuu. Ja nyt se tuossa minun koneessa näyttää loppuva siinä 14 000 kierroksessa. Se alkaa noin 10 tonnissa. Eli tuossa mun koneessa on niinku 4000 kierrosta leviä tehoalue. Ja se on yllättävän hyvä. Ja sitten jos vielä se viimeinen pointti, eli miksi tämä putken muotoilu vaikuttaa siihen, niin se tulee siitä, että missä kohti tätä putkia nämä laajennukset ja supistukset on. Jos tämä laajeneva osa alkaa aikaisemmin, niin silloin se imuaalto tulee aikaisemmin. Jos se tulee liian aikaisin, niin nämä huuhteluaikot ei ole ehtinyt aueta, niin silloin sitä tuoretta seosta ei pääse tänne. Sitä ei tule kovin paljon tänne pakokanavaan. Ja silloin myöskään se piikki ei voi olla kovin tehokas. Ja sitten taas jos tämä laajeneva osa on liian pitkällä täällä, niin sitten se imuaalto tulee liian myöhään ja se ei taaskaan saa imettyä tänne sitä tuoretta seosta. Ja sitten näiden kartioiden jyrkkyys vaikuttaa sillä tavalla, että kuinka paljon siinä on tavallaan joustoa siinä tehoalueessa. Tämä laajeneva osa voisi jakaa semmoisiin pienempiin kartioihin ja sitten ajatella, että jokainen niistä pienemmistä kartioista toimii eri kierrosalueilla.
silloin kun on matalemmat kierrokset, niin täältä lähtevä imuaalto ehtii tänne sylinteriin. Ja sitten kun on kovat kierrokset, niin tästä lähtevä aalto ehtii sinne sopivasti. Niin tämä kartion jyrkkyydellä voi vaikuttaa siihen, että kuinka laajalla alueella se toimii. Eli tällaiset loivat kartiot laajentaa tehoaluetta. Sitten taas jos on jyrkkä, niin silloin se toiminta-alue on kapiempi, mutta silloin saadaan kerralla voimakkaampi aalto tänne. Ja erityisesti tämä peräkartion jyrkkyys vaikuttaa. Jos on semmoinen tosi lyhyt, mikä supistuu äkkiä, niin sillä pitäisi tulla kovaa piikki, kovaa ahto tänne. Mutta sitten taas se tehoalue on tosi kapea. Ja sitten tämä keskiosan paksuus vaikuttaa yleisesti siihen, että kuinka voimakasta se aaltotoiminta on. Periaatteessa mitä paksumpi putki, niin sen isompi se huipputeho on, mutta sitten jos se on liian paksu, niin sitten se aalto hukkaa energiansa tänne putken sisälle. Siinä pitää ottaa huomioon semmonenkin, että tätä ei voi loputtomasti kasvattaa. Ja sitten taas jos on ohut putki, niin sellainen antaa yleensä laajan tehoalueen ja silloin ei tule voimakasta tehokuoppaa, koska se ei anna niin voimakasta sitä tiivistysaaltoa takaisin, niin se ei silloin voi puskea sitä seosta niin paljon takaisin tänne siinä tehoalueen alapuolella. Sellainen pitkä luuruputki on hyvä vääntöputki. Ja sitten taas tämmönen paksu ja jyrkkä, niin tämän pitäisi olla sitten se kunnon kisaputki, jolla ei ole yhtään alavääntöä ja tehoalue on semmonen on-off-nappi. Elikkä summa summarum. Tämä putki pitäisi saada suunniteltua siten, että se niillä halutuilla kierroksilla ne kaikki aallot tulisi täydellisesti tänne. Että se imuaalto antaa semmoisen kunnon imaisu silloin, kun nämä huuhteluaukot on täysin auki. Että tänne hulahtaa kunnolla sitä tuoretta seosta. Ja sitten just kun tämä mäntä on sulkemassa tuon pakoaukon, niin täältä tulee se tiivistysaalto ja se sitten survasee ne tuoreet seokset tänne. Ja sillä pitäisi lähteä se 20 heppaa. Siihen perustuu se, että tuollaisesta 50-kuutioisesta moottorista ainakin hyvin monen eri lähteen mukaan pitäisi pystyä saamaan 20 heppaa. Toistaiseksi ei kyllä mitenkään vaikuta siltä, että se on mahdollista, mutta en tiedä. En minäkään ole vielä kokeillut kaikkia. Joo, ja sitten millä perusteella tämmöinen putki voidaan sitten suunnitella, niin se perustuu siihen, että me tiedetään se nopeus, millä se aalto kulkee täällä. Se on noin 500 metriä sekunnissa silloin, kun tämä putki on tosi kuuma. Silloin, kun tämä alkukäyrän lämpötila on joku 600 astetta, niin silloin se aallonnopeus on noin 500 metriä sekunnissa. Ja se riippuu sitten moottorin tehosta. Jollain laiskalla vakiomopolla se jää reilusti alle sen. Ja sen takia joku kisaputki ei varmasti toimi, jos siinä moottorissa ei ole muutenkaan niin paljon tehoa, että se menisi niin kuumaksi se putki. Ja sitten se perustuu myös siihen, että me tiedetään tuon pakoaukon aukioloaika. Eli jos vaikka se kambiokseli on ehtinyt pyörähtää 90 astetta silloin kun tuo aukko on auki, niin silloin se tarkoittaa, että se on 180 astetta auki. Kun se menee takaisin kiinni ja silloin on 90 astetta jäljellä tähän yläkohtaan, niin siitä pystytään sitten laskemaan, että montako millisekuntia milläkin kierrosluvulla tämä kestää tämä sykli. Ja sitten tämä putki mitoitetaan sille, että ne aallot tulee sopivasti siinä ajassa. Nyt tämmöisen putken voi suunnitella, olisiko 3 eri tavalla. Yksi tapa on hatusta vetäminen. Mä oon oikeasti lukenut netistä, että ne jotkut virittäjäkurut, niin ne osaa silmällä sanoa, että minkälainen putki on hyvä mihinkin moottoriin. No siitä voi tietenkin olla montaa mieltä, että voiko semmonen periaate oikeasti mitenkään toimia. Mutta jostain hollantilaiselta foorumilta mä sen luin. Kyllä mä vähän luulen, että siellä jotkut näitä ihan hatusta piirtää. Ja sitten toinen ja ehkä yleisin tapa on käyttää jotakin tunnettua kaavaa, joka perustuu jonkinlaisiin nyrkkiarvoihin. Että siinä kaavassa lasketaan ensin sille putkelle sellainen karkea pittuus tai semmoinen peruspittuus, mikä riippuu sitten halutusta kierrosluvusta ja sitten tuosta pakoaukon aukioloajasta. Ja sitten siinä kaavassa on jotkut nyrkkiarvot, että se alkukäyrä on vaikka 2/3 siitä putkesta ja sitten tämä peräkartio on 1/3 ja sitten tämä keskiosan paksuus on vaikka 3 kertaa tämä alakupäähalkaisia. Ja puhutaanpa seuraavaksi sellaisesta Blair Exhaust-nimisestä putkilaskurista, mikä on täällä suomalaisten virittäjien keskuudessa kovinkin tunnettu, mutta ulkomailla siitä ei ole luultavasti monikaan kuullut. Joo, eli tässä on avattuna tämä Blair Exhaustin Exceli.
Ja tässä näkyy nämä minun putken mitat. Ja tämä laskuri perustuu kaavoihin, jotka on keksinyt tämmönen professori kuin Gordon Blair. Tässä lukee tässä, että tämä käyttää kaavoja, jotka on annettu tämmöisessä kirjassa. Tosin tässä taitaa olla kirjoitusvirhe, että 4-tahtimoottorikirja. Se taitaa olla oikeasti 2-tahtimoottori. Ja sitten tämmönen suomalainen henkilö, joka esiintyy nimimerkillä Sarviperkele, niin se on tehnyt tämä Exceli niiden kaavojen pohjalta. Ja tämäkään ei ole alkuperäinen Exceli. Siinä alkuperäisessä ei ole tätä, että se näyttää tämä, minkä näköinen se putki on. Tämä on yksi toinen lisännyt jälkeenpäin. Ja tämä Exceli-versio numero 2.52. Sitten tästä on olemassa myös versio 3, joka toimii ihan samalla tavalla, mutta siitä on yritetty tehdä semmoinen modernimman näköinen. Mutta se on saattanut jo kadota, kun tämä on minusta selkeämpi tämä kakkosversio. Ja tämä Sarviperkele on semmoinen suorastaan legendaarinen tyyppi, joka on kirjoitellut joskus 2000-luvulla motot.netin foorumilla ja PV-foorumilla. Nuorimmat ei välttämättä tätä tunne, mutta itse kun kiinnostuin näistä kaksitahtimoottoreista joskus 2010-luvun alussa, niin silloin kun lueskeli foorumeita, niin siellä huomasi nopeasti, että tämä Sarviperkele on melkoinen viilaa ja kuru. Mutta jostain syystä hän on kadonnut foorumeilta joku 10 vuotta sitten, ja minä en tiedä tästä koirista yhtään mitään, että kuka se on. Mutta monta juttua on kyllä oppinut sen kirjoituksista joskus. Mutta siinä oli lyhyesti, että mikä tämä Blair Exhaustin laskuri oikein on. Ja mä en nyt ala selittää näistä arvoista mitään, mutta tähän vaan syötetään yksinkertaiset arvot siitä moottorista ja että millainen siitä putkesta pitäisi tulla. Ja sitten se laskee, että millainen se on ja antaa nämä mitat ja sitten näistä voi tehdä sen putke. Ja kyllä tämä on oikeasti tosi hyvä kaava. Tällä saa tehtyä toimivia putkia. Joskus jopa ihan tehokkaitakin. Mä oon tehnyt itse tällä noin 5 tai 6 putkia ja ne on kaikki ollut semmosia ihan perushyviä. Mutta mä en oo kuitenkaan tutkinut niitä asioita riittävästi, että mä voisin sanoa, että olisiko joku toinen laskukaava kuitenkin paljon parempi. Mutta minusta vaikuttaa vähän siltä, että ei tällä saa tehtyä mitään mahdottoman tehokkaita putkia. Tämä tekee aika ohuita. Mä oon kuullut, että tämmöiseen 50-senkin koneeseen voisi tehdä yli 100 milliä paksun putke. Ja tämä tekee vain 85 milliseen, vaikka tämä on jo täysillä tämä keskiosan kerroin. Ja tämän keskiosan paksuus siis karkeasti määrittää se huipputeho siinä putkessa. Mä laitan tuohon videon kuvaukseen linkin, että mistä tämä laskuri voi ladata. Tällä on oikeasti Suomessa tehty satoja putkia. Jos puhutaan mopojen virittämistä Suomessa, niin tämä on kyllä erittäin merkittävä juttu tämä laskuri. Mä tein yläasteella tällä ensimmäisen putken ja niinhän siinä kävi, että kilivet lähti, mutta poliisi oli onneksi niin painava, että se mopo hyytyi siitä ja kortti ei lähtenyt ja ei pitänyt maksaa veroja. Ja sitten kolmas ja varmaan kaikkein kehittynein tapa mitoittaa tämä putki on käyttää simulaattoria. Eli nykyään kun on mahdottoman tehokkaita tietokoneita tai on ollut jo vuosikymmeniä, niin ihmiset on tietysti valjastaneet sen tietokoneen ennustamaan säätä ja kuuasentua ja vaikka mitä. Ja se on myös sitten joku keksinyt valjastaa laskemaan tämä kaksitahtikoneen putke. Eli se idea on siinä, että tätä moottoria tavallaan viritetään siinä tietokoneessa. Siinä tietokoneessa on semmoinen moottorin mallinnus ja siihen syötetään kaikki nämä kaasarin koot ja kanavien pituudet ja puristussuhe ja kaikki mahdollinen ja tämän putken mitat. Ja sitten se simulaattori koittaa ennustaa sen tehokäyrä, mikä se sitten niillä osilla tulee olemaan. Ja sitten siinä simulaattorissa voi helposti kokeilla muuttaa tätä putkia ja sitten katsoa, että mitä se ennustaa, että onko se parempi. Ja ensimmäinen tämmöinen kaksitahtisimulaattori on kehitetty jo joskus 80-luvulla. Se sama Blair, joka kehitteli sen putkikaavan, niin se on kehitellyt myös simulaattori. Silloin on ollut jotakin Commodore 64 tietokoneita, millä sitä on pyöritetty. Ja nämä koodit siihen on saatavilla sen proffan kirjoittamassa kirjassa. En ole kyllä itse niitä jaksanut vielä tutkia. Mutta sitten Hollannissa on yksi virittäjäukko, joka on jatkojalostanut niitä Blairin koodeja. Ja se on tehnyt sellaisen simulaattorin kuin Engmod 2T. Ja se on ilmeisesti aika lähivuosina noussut suosioon. Siitä löytää nykyään aika paljon puhetta tuolta foorumeilta. Ja se on ilmeisesti ihan toimiva. Sitten on myös olemassa semmoinen simulaattori kuin Mota, mutta se on minun tietääkseni tosi vanhentunut, että sitä on käytetty joskus 2000-luvun alussa. Ja kyllä sitä jotkut käyttää kuulemma nykyäänkin, mutta minun käsityksen mukaan se on tosi vanhentunut.
nehän ei ole mitään ilmaisia softia. Se Engmodi maksaa jotakin $400. Ja minähän tietenkään voi ostaa mitään kaupasta. Minun pitäisi periaatteessa tehdä se simulaattorikin itse. Mutta mulla sattuu olemaan aika paljon noita virittäjätuttuja netistä, niin yksi niistä on ostanut se Engmodi ja hän lupasi auttaa mua tässä hommassa ja yrittää simuloida mulle tämän putken ja kehittää mahdollisimman hyvää. Ja se on nyt hyvä, koska jos sillä simulaattoriputkellakaan ei lähde yli 10 heppaa, niin silloin mä voin olla varma, että se vika ei ole minussa, vaan minua on huijattu. Sitä samaa simulaattoria käyttää semmoisetkin kaverit, jotka kuulemma on saanut jostain 125 koneesta jonkun 50 heppaa. Tai 45-50 sitä luokkaa. Ja sitten päästäänkin siihen seuraavaan asiaan, eli nyt mun pitää taas irrottaa tää kone ja purkaa sitä sen verran, että mä saan mitattua ne tarvittavat jutut täältä. Mulla suuri osa onkin jo tiedossa, mutta jotakin ei. Ja nyt pääasia on tää kampikammion tilavuus. Sekin on semmonen hyvin mysteerinen asia, josta paljon puhutaan siellä Kurufoorumilla. Ja minusta siellä on sieltä pystyy lukemaan rivien välistä, että iso kampikammio saattaa olla salaisuus suuriin tehoihin, mutta se alkaa minusta hyvin vahvasti näyttää siltä, että se ei ole. Vaikka siinä Two Stroke Stuffingin videossa, missä sekä siellä Saksassa haastattelemassa niitä saksalaisia viilaajakuruja, niin siinähän selvisi, että se ei välttämättä silti ole kuitenkaan. Ja se on semmonen ikiaikainen viritysoppi näissä kaksitähteisessä, että sitä pitäisi pienentää sitä kampikammiota. Legendan mukaan jotkut on laittanut korkkia männän alle, siis sellaista viinipulloa sitä korkkimateriaalia, ja sillä pienentäneet sitä tilavuutta. Sen teorian mukaan se kammio pitäisi saada mahdollisimman pieneksi, että se olisi mahdollisimman voimakas se männän pumppaus, kun se pumppaa sitä seosta tänne sylinterin tai tänne männän päälle. Ja mä itekin uskoisin siihen saman tien, jos mä en olisi lukenut foorumeita 10 vuotta, mutta tää kampikammio onkin vähän erikoinen tapaus. Se ei ole pelkästään ilmapumppu, vaan siihenkin liittyy resonanssit samalla lailla kuin tuohon pakoputkeen. Eli siis se aaltoliikejuttu, että johonkin tulee jollain hetkellä alipaine ja johonkin ylipaine. Nyt ei ole ainakaan tää kansi vuotanut, kun sinne on tullut tuota karstaa. Yhdessä vaiheessa tää oli taas sillä, että tuota karstaa ei käytännössä tullut, mutta siinä ei ollut kuitenkaan mitään muita vuodonmerkkejä. Siinä ei minusta tullut höyryä ja se ei mitenkään pätkinytkään tai sammunut. Ja sitten sen jälkeen mä tasoitin tämän yläpinnan sillä mun tasokivellä ja hiekkapaperilla ja sitten mä vielä hioma-aineella hioin tämän palotilaa täsmäämään tähän pyttyyn. Niin se on näköjään nyt lopullisesti korjannut se vuodon. Ainakin toivottavasti. Ja sitten jotakin epäilyjä on ollut, että miten tämä mun ompelukoneesta valettu sylinteri mahtaa kestää. Että tämähän kyllä on ihan ehtaa valurauta, mutta onko se semmoista, mikä soveltuu moottorisylinteriksi? Ja on mä sitä ehkä itsekin vähän epäily. Mutta ainakaan tähän asti niin tuolla ei ole mitään kulumisen merkkejä. Tuossa on vaan pelkkä väri tuossa ylhäällä. Mutta siinä ei ole mitään kynnystä. Tämä on suorastaan kaunis. Kyllä se Singerin rauta, niin se on tehty tikittämään. Joko ompelukoneessa tai sitten moposylinterissä. Ja sitten aukaistaan tämän salaisuuksien kammio. On tuolta kyllä melko avara näkymä tuon. Ois se kyllä melko hirviä olla joku pieni ötökkä ja joutua tuonne, kun tämä huutaa 17 000 kierrosta minuutissa. No niin, ja seuraavaksi mitataan tää kampikammion tilavuus. Niin sitten voidaan laskea kampikammion puristussuhe ja se pitää syöttää siihen simulaattoriin. Ja se mitataan nyt sillä, että mä laitan vähän rasvaa tänne, että se mun mittausneste ei tuu täältä ulos. Ja sitten tää mäntä pitää laittaa ihan yläkoulukohtaan. Ja sitten täältä vaan kaajetaan se täyteen jotakin. Mä laitan polttoöljyä. Vettä ei passaa laittaa. Ja mitataan, että paljonko sitä meni sinne. Ja tämä nyt meni taas tämmöiseksi kiirehommaksi. Kiirettä pukkaa päällä ja mulla oli justiinsa ehkä riittävästi polttoöljyä. Mä kaatoin ne tänne, mutta siellä kanisterin pohjalla saattoi olla jotakin paskaa. En tiedä, ei tämä pitäisi kauhean likaista olla. No ei se oo. Käsi tärisee niinkö hullulla.
Kuinkahan paljon menee ohi. Kyllä se pitää suppilo ottaa. Tässä on nyt 125. 250. Onko se mukaan jo täys? Ei voi olla. Ei ollut. Ei se vuotaa. Tämähän meni aivan höpöhommaksi. 375. No, tässä on, olisiko 40. Heittoa tulee kyllä aivan älyttömästi. Eli olisiko tuo noin 410. Joo, en tiedä. Pitää ehkä mitata uusiksi. Mutta pitää ottaa tuo sylinteri välissä irti muita mittauksia varten. Joo, nyt mä ostin tämmösen paremman mittakupin, niin mitataan uudestaan tää kampikammio. Nyt käytetään mittaöljynä oliiviöljyä. Löytyy tämmönen lahjaksi saatu pullo ja se on varma, että tämä ei mene käyttöön 3 vuoteen, niin se on samaa käyttää tässä. Ja näin, olkaa hyvä. No niin, nyt voi taas todeta, että kyllä se aina kannattaa mitata vähintään 2. Nimittäin nyt tuli täysin eri tulos. Aluksi oli 500 milliä ja nyt on jäljellä joku 180. Eli sinne meni 320 milliä, eli melkein 100 vähemmän kuin se mun edellinen arvio. Kyllä nyt taas ihmetyttää niin urakalla, että ei hyvänen aika. Kyllä mä koitin kallistaa tätä. En tiedä oliko se aivan sillä, että nämä kanavat osoitti niin alaspäin. Mutta mä monta kertaa sitä kallistelin ja ei se puluvuttanut enää. Näinköhän tässä joutuu lähtemään kauppaan ja ostamaan lisää oliiviöljyä. Kokeilenpa vielä kerran uudestaan. Nyt mulla on taas polttoöljyä. Tämähän on liruumpaa, niin tämän pitäisi paremmin mennä sinne. Ja nyt tämä punnitten tämän kupin ensin, niin sitten mä voin sitten tiheystä laskea 100 varmasti, että paljonko sinne meni. Tuo on 470. Nyt meni ehkä pikkusen enemmän. Meni ehkä 340 milliä ja muutama tippa vuosi. Olisiko 335 ja painaa 196. Joo, eli sitä polttoöljyä meni 274 grammaa. Sitten mä katsoin netistä, että sen tiheys on 820 grammaa per litra. Sitten kun tuo jaetaan tuolla, niin se onhan 0,334. No 330 millilitraa. No tuo se on pakko olla. Sillä oliiviöljyllä oli 10 vähemmän. No en mä saa 20 heppaa, vaikka mä mittaasinkin se 1 millin tarkkuudella. Sitten tuosta kampikammion tilavuudesta pitää vähentää tää läppäventtiilin tilavuus, kun tämähän uppuaa sinne. Mä voin selvittää tämän sillä 3D-ohjelmalla. Jos siihen piirtää tämän poikkileikkauksen ja sitten tekee semmosen kappaleen, mikä on tämän mallinen, niin sitten siitä näkee se tilavuus. Aluksihan mä olin lukenut netistä ja kaverilta, että se vakiotilavuus olisi ollut 450 kuutiota, mutta vähän näyttää, että ei se voi pitää mitenkään paikkansa. No niin, nyt mulla on tää sylinteri tässä pöydällä. Ja nyt mä teen portmapin näistä aukoista, eli levityskuvaa. Niin sitten mä voin mitata siitä nämä aukkojen leveydet sitä simulaattoria varten. Ja tähän on nyt tämmönen konsti, että sotketaan sormi jollakin. Mä otan tältä putkesta vähän öljykarstaa, niin se on erittäin oikea oppinen tapa. Ja sitten mä painelen sormella näitä aukkojen reunoja täältä.
Joo, eli tässä on nyt tää portmappi. Mä merkkasin siihen nuo aukkojen korkeudet, eli tuo etäisyys tuohon ylätiivistepintaan ja sitten myös nuo leveydet. Mutta tässä pitää muistaa, että tämä ei ole tämä aukon oikea leveys, vaan tämä on kaarimitta, koska tämä oli tälleen kaarella siellä. Todellisuudessa se virtausleveys on paljon pienempi, mutta tästä voi yläasteen kolmiomatikalla laskea, että mikä se on se suora leveys. Ja sitten mun pitää mitata tää pakoputki. Mulla kyllä on tästä se alkuperäinen suunnittelupiirustus, mutta se on varma, että tässä on heittoja. Ei sitä saa niin tarkasti mitenkään tehtyä. Eli mun pitää mitata nämä halakasijat vaikka 2 sentin välein. Mutta nyt se on hankala, kun tää on tämmönen kaariva, niin mun pitää ottaa ne mitat kummastakin syrjästä ja sitten tulla 3D-ohjelmalla koettaa pähkiä, että minkälainen se olisi, jos se olisi suora. No mitataan sittenkin 3 sentin välein. Muuten kestää liian kauan. Ja mulla on tässä tämmönen 3 senttiä pitkä johonpätkä. Niin ekaan mä merkitty ne kaikki pisteet tähän ulko- ja sisäsyrjään. Ja sitten mittaa halakasia niiden pisteiden väliltä. Joo, ja nyt mä haluaisin minimoida virheet tässä. Mulla on tässä tää johonpätkä, minkä pitäisi olla 3 senttiä. Mutta käytännössä kun mä piirtelen tällä merkkejä, niin ne merkit ei silti välttämättä ole täysin 3 senttiä. Siinä voi aivan helposti tulla vaikka puoli milliä heittoa. Ja sitten kun niitä merkkivälejä tulee jonkun 20, niin se heitto sitten saattaa kasvaa siinä jopa senttiin. Ja nyt mä yritän vähän kokeilla, että minkä verran siinä on heittoa. Mulla on tässä tämmönen tasan 30 senttiä pitkä johto, niin mä katson tällä, että kuinka paljon se 10 merkkiväli on heittänyt tästä 30 sentistä. Joo, eli niihin siinä pääsi käymään. Tässä on tää johonpää ja sitten tässä on 11 merkki. Niin se on 9 milliä liian pitkällä tuo merkki. Eli siinä olisi tullut jo aika karu virhe. Se olisi johtanut siihen, että mä olisin luullut, että tää putki on paljonkin eri muotoinen, mitä sen pitäisi olla. Mutta nyt mun on helppo korjata tämä, kun mä tiedän tuon virheen 10 merkin matkalla, niin silloin mä voin jakaa sen, että todellisuudessa tämä mun merkkiväli onkin joku 3,3 milliä tai 3,9 milliä taitaa olla. Joo, nyt mä tein nämä pituusmerkit. Sitten mä huomasin, että ei tää olekaan niin yksinkertaista. Nämä ei oikein ole samoissa kohdissa nämä merkit täällä eri puolilla. Tuossa on 1 ja sitten sitä vastaavaan tuossa, niin se poikkileikkaus olisi niin kuin näin. Tai silmällä näyttäisi, että sen pitäisi olla vähän niin kuin näin. Mutta ei se välttämättä haittaa. Mä vaan piirrän nämä sellaisena siihen 3D-softaan ja sitten yhdistelen suorilla viivoilla ne pisteet ja sitten pitäisi pystyä katsomaan, että mikä se on se halakasia suhteessa siihen suoraan linjaan. Eli nyt mä mittaan nämä halakasia näiden merkkien väliltä. No joo, ei se voikaan toimia, kun täällä 10 piste on tuossa ja täällä se on vasta tässä. Eli se menisi näin se mun mittauslinja. Ei tuossa kyllä ole järkiä. Kyllä se pitää tehdä niin, että se täytyy vaan käyttää näitä ulkomerkkejä ja sitten suunnilleen sitten katsoa silmällä, että mistä kohti täältä toiselta puolen mittaa. No niin, nyt mittasin tämän putken ja se levisi kyllä aika paljon kaikkea mielenkiintoista. Joo, eli mä syötin nämä mitat tähän FreeCADiin ja tein tällä ton piirroksen ton putken läpileikkauksesta. Ja sitten tuli tämän näköinen. Näyttää ihan järkevältä. Ja tässä on nyt 2 eri väristä putkia. Tämä punainen on se niiden suunnittelumittojen mukaan oleva, eli minkälainen siitä olisi pitänyt tulla. Ja sitten tämä sininen on se olemassa oleva putki. Ja tässä on yllättävän vähän eroa. Mä oon aika yllättynyt, että sitten tuli näinkin lähelle oikeanmuotoinen. Mutta täällä alakupäässä on tämmöinen aika iso ero, että tämä olemassa oleva putki on paljon kapiempi tästä alusta. Sen laskurin mukaan tämä alakupää olisi pitänyt olla 29 millinen, mutta nyt se on 22 millinen. Ja se on kyllä aika pieni. Ja tämä johtuu omasta huolimattomuudesta, kun mun piti pari vuotta sitten saada äkkiä tehtyä semmoinen soviteholokki tälle putkelle, että mä saan sen kiinni, niin mulla ei oikein ollut mitään sopivaa putkia, niin sitten löytyi joku putki, missä oli 22 milliä sisähalakasia. Ja sitten mähän selitin yhdessä aiemmassa videossa, että miksi se sylinterin pakoakko oli tarkoituksella tehty aika pieneksi, niin
Tässä oli vähän sama juttu, että mä ajattelin, että ei se 22 milliä välttämättä silti ole liian pieni. Mutta nyt kun sitä katsoo tällä tavalla, niin se kyllä todellakin näyttää aika pieneltä. Kyllä mä oikeasti vähän luulen, että sen kannattaisi olla isompi. Mutta muuten tässä ei ole kummosia eroja, että tästä kohti olisi kans pitänyt olla vähän paksumpi, mutta en usko, että tämä vaikuttaa paljon. Ja sitten mun pitää myös mitata tää pystykulma. Jos tässä on pakoaukko, niin kuinka ylös tää C-huhtelu osoittaa ja samaan näille muille kanaville. Ja sen näkee suoraan tästä mittapiirroksesta. Paitsi että tää taitaa olla nyt väärinpäin. Tämä pitää vähentää 90, koska muistaakseni tää C-huhtelun kulma on aina yli 50 astetta, niin tuo on 55. Ja tässä A-huhtelussa tää pystymuoto, mulla on tässä ihan loppupäässä tämmönen suora osuus. Tässä pitäisi olla 20 astetta pystysuuntaus, mutta käytännössä tää suora osuus on leikkautunut pois siinä porrauksessa. Ja sitten tästä alkaa tää kaari, mutta kyllä se voisi suunnilleen sanoa, että se on 20. Tässä lukee 70, mutta se on oikeasti 20. Se kulma pitää olla suhteessa tähän vaakatassoon, eli se on 90 miinus 70. Ja sitten on pakoaukosuuntaus 20 astetta. Ja sitten oli nämä lisäpaut, mutta näitä mä oon viilannut. Nämä mun pitää katsoa tökkimällä jollakin langalla siitä pytystä. No oikeastaan se mun portmappi oli vähän turha, koska tämä on varmempi tapa mitata se ahtain kohta. Mä otan tämmösen johonpätkän ja sitten lyhentelee sitä, kunnes se menee tänne aukkoon. Sitten siihen piti mitata myös kaasari ja imukanava. Tässä on tää kaasari suppilosäde myös. Joo, eli nyt ne mitat siihen simulaattoriin on otettu. Ja lisäksi siihen piti ottaa myös nämä huuhtelulähtöjen pinta-alat. Ja oli siinä jotakin muutakin. Ja tietenkin ne perustiedot, että minkä kokoinen porraus ja iskun pituus. Ja tällä videolla ei nyt viilattu mitään, mutta käytiin vähän näitä perusteita läpi. Ja seuraavassa videossa mä kokeilen uusia syntipukkeja, mitä mä oon keksinyt, että miksi siinä ei ole tehua. Että mulla on pipo päässä ja mä syön sen, jos ei tullut lisää. Ja odotellaan, että kaveri saa ne tulokset laskettua sillä simulaattorilla. Siinä tuleekin sitten aika jännää settiä. Kiitos taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.